Hirvee. Ja on vaan tuon läski on nyt maistamassa täällä Liptonin Refreshin Vorest Heruittia. Jahas. No. Avathanpas. Sieltä. Hussukka ja no, sellainen. Se siellä on. Se on varmaan joku imeskeltävä juttu. Tuoksu on ihan ok, joten en maitse hampas. Kyllä tuossa vähän marjaisaa makua on. Mansikki tulee vähän esiin. Täytyy olla kyllä hirveän helpullista on. Yksi kautta viisi. Vaikka tuosta vähän mansikin makua tulikin. En suosittele. Mutta jotta ruoka ei ole liian terveellistä, niin otetaan pieni megavisa. Oi. Tekipäs se. Hyp. Noin, olkohan kunnolla. Se on morjens.